Kaskinen ja Ojalipasti on kakkosella. Vakuuttavaa työtä. Näin on Ojalipasti jo kolmosella. Ja näin Fattikovaa juoksutilinsä kolmen yhteen tilanteeksi löivätti Korhonen. VMP-veri Timo Lemponen. Ja Lemponen yllättää ankkuritten takakentän juoksun arvoisesti. Juoksun toi toinen VMP-veri Matti Korhonen. Ja tämä lyönti tippuu rajojen sisäpuolelle. Samalla pattiukin tasoittaa tilanteeksi 3-3. Yrittämään numero 5 Marko Pelkonen. Ja Kemillä tuo toisen jakson avaus juoksun pattiolle. Topi Kosonen. Tilanteessa on 2 ristiä. Ja Kososen lyönnillä pattiukin siirtyy 0-2 johtoon. Juoksun toi Antti Korhonen. Taululla ratkaisu on yrittämään VMP-veri Sami Mikkola-Aho. Ratkaisu on yrittämässä Antti Korhonen. Ja Korhonen löytää tilaa kakkossa puolelta lyönnilleen. Patti kesintyy 1-3 johtoon. Ja ankkurittelu aiheuttaa harjoitolla Patti on edelleen juoksu. Juoksun toi Jussi Kemi. Ja näin VMP-veri Timo Lemponen lyö pattioiden 1-5 johtoon. Ja tällä lyönnillä tilanteeksi 1-6. Juoksun löi siis Marko Pelkonen ja toi Fabio Salo. Yrittämään VMP-veri Matti Korhonen. Ja tällä lyönnillä tilanteeksi 1-7 ja lisääkin juoksuja on tulossa. Korhonen ei aivan kunnaria saa, mutta 2 juoksua pattiolle tästä tilanteesta lisää. Ja tällä lyönnillä patti kesiintyy 1-9 johtoasemaan.